ensimmäinen steppi on nyt lohkolle tehty. No niin, terve. Moro. Kukas sä oot? Mä oon Joni. Sä oot Joni. No, mittamies. Mittamies. Kollega. No. Tota, no niin, mikä meillä on nyt suunnitelma? No vähän kurkataan, mitä taas syönyt. Mä ajattelin, että näin salakautta tätä tullut, mutta ei se nyt tullutkaan toi mainita tuot noin. Tässä RP:ssä tietenkään. Tää painaa se takaisin, mut otetaan se tauki, katsotaan mitä se on syönyt. Et toivon mukaan ei ole nyt pahasti mitään hajonnut kuitenkaan. Kampiakseli katki. Tämän mukaisesti ei ole mitään pahasti hajonnut. Joni, se on rikki. Joo. Ei se vielä pahan näytä. Katsotaan. Onko sulla meille varaosi vai pitääkö siirtyä välillässä moottori? Joo, on tossa vasti. Muutama. Minkälaisia? No tossa RP26 olis ja kolme olis näitä RP30 tossa. Sieltä olis meikäläiselle yksi tota noin. Joo. Kyllä me sit yksi saadaan, et ei tarvi vielä tätä RP-harrastamista lopettaa. Mä niin ajattelin, että mä pääsisin tota noin LSn pariin, mutta ei vielä vai? Ei, sä oot jo sen kanssa taistellut tarpeeksi. Niin. Sitten RP:ssäkin, et ei luoteta näin helpolla. No, eihän me olla vasta vielä taisteltu. Ei. Otetaan tosta hattu pois ja katsotaan, että onko noista männistä ja kannesta, niin onko siitä kalua niin sanotusti. Jännittää. Peippoli mennyt sun kannen tähän. Niin on. No. Kiihdytysauto kanssa. Siinäkin mentiin sit niinku ihan niin heti päin mönkiä, kun vaan ollaan voi. Kun oli kallis, niin on hyvä oltava sinne. Niin. Se oli sitä aikaa, kun ei tiedetty yhtään mistään mitään. En tiedä, tiedetäänkö nytkään, mutta jotain tiedetään enemmän mitä silloin. Ei se ole sellaisena, mitä Peippo sen myy. Ai joo. Se on rakennettu sen jälkeen. Joo. Eikö Peippo silloin sanoa, että se syymistä sinne? Hän myy, kun yksi myy semmoista vastaavaa kantaa. Mm. Niin se sanoi vaan, että hänellä oli semmoinen samanlainen. Ja se meni silloin sulle. Se kirosi sitä vähän, kun piti myydä sillä, että ei ole tänne myydä. Tosi liitelläkin. Elikkä Joni ihmettäkin. Kovin tota noin, niin näitä näin, niin siinä on tehty tarkoituksessa semmonen pura, että öljy levii tuohon paremmin. Valtonen. Usein tuollainen tulee, kun siellä on paskaa välissä. Tää on ihan harkittu. Harkittu. Harkittu paskavura. Miten toi on noin... Mitä? Mutkalla. Tää on niinku tosi pehmeät materiaalit, kun menee noin mutkalla. Ei, kun se on tuot... Hittää kiinni tuot, pitää ottaa tuon nokkapyörä pois, kun se on jumissa. Ei se silleen... Eiks tää pidä ensin ottaa tuo? Juu, ei sillä ole välimisiä, se vaan... Jos se vääntyy se nokka. Voi sen tuot ottaa auki tuolla. No, homma kunnossa. Sitten mä laitan noin vielä takastamaan. Jälkeen kupis. Ei mitään. Sitten hei, otetaan tuon mörsseri pystyyn. Niin, näitä ei sit verta 140 nyt on niitä ohjesanoa. Ohjesanoa 140, mut... Mikä? Ja kannenpultit, kun sä kasattasit joskus. No, paljon kannenpultit? No tämmönen arppi on. Onks se nyt pojat vetää ainakin 110 suurin piirtein. Et ainakin RP26 saa lohkohalki, kun vedät arpin momenttiin. Suomessa useampi rikottu. Niin joo, siellä ei kierrä, siellä ei se kestä... Se lähtee niin paljon nousee se kierre, kun täältä vetää niin kuin lohkosta. Se halkee se lohko. Pultti kestää, mutta se lohko niin. Kierre ei. Juu. Josta vesikanavaa reikä. Niitä on ponnistettu ihan hyvän menestyksen vähän. Just niin pienemmälläkin nyt on määrällä. Eikö tässä joku järjestys, milloin pitää avaa? On ulkoon sisään. Sehän menee planaukseen joka tapauksessa. Niinkö? Mistä tiedät? Ei vittu. Eikö se maksaa? Mä voin maksaa se tästä vittu vaikka pehkellä. Mulla on tuolla hiontakivi tuolla tallilla. Joo. On näitä tilattu ja teetetty ja miten se meni? No, mä sponssaan tänne. Hommia on riittänyt. Vai mitä mä siirrän mun mittaukset sulle? Niin Joo.
kiva. Niin, no onks kiva? No ei oo kiva. Ei tää näytä ollenkaan pahalta tässä. Älä nyt vielä meillä katsottu. Ei oo. En mä usko, ettei se. Ei se näytä pahalta. Täät kun kattoo venttelit, näyttää hyvä täällä. Pari kierrosta ois vaan ajaa vielä. Joo, joo. Joskus avasi vastaava CA, niin 16-15 oli poikki. Niin et siellä oli vielä. Yksi on sulla varmaan mennä vielä. Et pari kilsaa päässä. Joo. Eletään siis jänniä aikoja, että jatkaako se Niko tota RP:n ajamisella. RP:n ajamisella. Aja vaan. Että tota, no, siirtyykö sinne kasivoimaan, mutta katsotaan kohta selvii, kohta selvii. Nyt meni kannan tiivistä tässä pukissa. Hei. Äijä räjäytti meidän kannan tiivisten pukissa. Lillinen kuusi joko. Joo joo, mä menen etsimään, tuun etsimään sen, on se nyt tossa. Se on vielä yhdestä, tota noin, niin, vai onko kahdesta? Yhdestä. Yhdestä ruuvista kiinni, pultista kiinni, niin sitten. Mikä? En mä usko. Ei lähelle. Mikä? Millainen? Mikä kolo? Ihan tavallinen. Tämä on kolo tässä. Eli kuusi on kolo. Tässä. Ei se mahdu. Rällä. No, tässä vaiheessa otettiin rälläkkä. Tällä hetkellä koetetaan 5 mm kuusiokoloa avainta, niin voidaan mennä mainoskatkolle. Ja tämän videohan meille tarjoaa, en vielä tiedä tässä kohti ketä, mutta varmaan se selviää teille nyt. Ihan siinä sitten kävi, että pitkään nissaneita harrastanut Kautosen Joni, joka omistaa tämän RK Mittapisto Oy:n, joka tekee myös näitä mittauksia, niin lähti tukemaan tätä meidän projektia. Ja hänellä on tosiaan tämmöinen mittausalan yritys, joka tekee rakennusmittauksia, paalutuksia, massalaskentaa, hallien pohjia ja infrahankkeita. Ja ollaan Jonin kanssa tehty semmoinen 10 vuotta yhteistyötä, niin jos te tarvitte mittauksia, niin pistäkää yhteydenottoa tänne RK-mittapisteeseen. Ja hienoa, että Joni lähti tukemaan tätä meidän projektia. Kiitoksia Joni siitä. Ja ei muuta kuin takaisin videon pariin. Mä oon vähän kettuillut noista meidän työkalujärjestelystä, mutta nyt mä voin rehellisesti sanoa, että ei se tääkään talli ihan järjestyksessä ole. Nyt täytyy vähän jätkillä antaa tuota feedbackia, että ihan ok, hyvin te olette pitänyt tallin järjestyksessä. No niin, Niko, sehän nyt niin lähti auki. Aha, no niin, tervetuloa mainoskatkolta takaisin ja toivottavasti me ollaan saatu sinne joku hyvä sponsori mainoskatkolle. Olisiko se RK-mittapiste? Joo, voisi se vaikka ollakin. No herranen aika, pistetään sellainen logo sinne, niin Hei, Jampa, no niin, nostopalvelu. No niin. Jarmokoi sinne nostopalvelu, no niin. No mitä nyt? Nyt tapahtuu asioita. Oho, se on vaan silleen, että se on niinku, siellä on ne arpit kato, niin se on niinku kannen pultti, se on niinku, että nostaa tasaisesti. Oi, sielu sattuu. Minnes me muuten laitetaan? Se on ehjä. Jatketaan RP:llä. Hiljaiseksi vetää. Tää on ehjä. Eli jatketaan RP:llä. Jatketaan RP:llä. Niin ei siinä ole mitään. Joo, se on kunnossa. No niin, siellä on nyt kansi. Se menee huoltoon ja mikä tossa tippui joku holkki? Se on kannen tommonen ohyriholkki. Laita tonne pikkulaatikko. Se on kansipahvi ohyriholkki. Eli nyt mä vien ton lohkon koneistukseen. Ei tämä vaan ton tuolta. Juu, ja sit otat tästä männä ja tilat tähän männän renkaat ja laakerit. Raha taas meni silleen niinku. Mitäs mä voin tilaa sun kautta? Nyt on lohko ja kampura. No ne hankalimmat ja sen saat tosta ottaa mukaan. Sillä pääsee jo pitkälle. Ja heti! Tasa heti. Niin. Kyllä tälläkin vielä ajaa, kun tänne vähän Red Bulltelkin pelastui ne välikulmaa. Laitettu laakeri alle, niin se kulma. Just. Niin. Kovat poitto silleen, kun mä laittan. No siitähän tulee sit vielä niinku ihan lohko vielä sulle jollekin. Otat siitä. Jollekin teet jollekin katupokan siitä. Pesosen vanha RP. Kauppakassina ollut. Mummola saaressa. Ei oo sanonut rajoitinta. Ei yhtään. En oo kuullut ikinä. Männäs. Mitä? Niin, CP kun tilas tämmösen Mäntä mittatilas Männän, niin oli 7 kuukautta toimitusaika. Nice. Että toivottavasti ei Männä trikkit ja ehkä renkaan saa nopeammin. 7 kuukautta. Mä mietin vaan sitä, että nyt ne, eikö ne kaikki männät pitäisi nyt niinku säädätarkastaa ja katsoa nyt niinku, että jos se on rikki, niin et ehtisi tilaa uudet männät. Joo, joo. Et nyt mun pitäisi periaatteessa viedä kyllä ne männät ja noi sille koneistajalle niinku joo, männät joo. Ja toi lohko ja kampiakseli ja noi. Joo. Eli jos me otetaan nyt männät pois, ne pitää muuten merkata. Ei tarvitse, kun ne tulee eri lohko. Ja sitten kaikki joutuu tasapainottaa kumminkin. On, mutta siis kyllä mä voidaan merkata. Silti katsoisin niinku se, että missä voidaan merkata, ei siinä mitään.
ei se ainakaan niinku haitaksa. Ei, paha liittymä jopa. Täällä on tämmöset öljyruutat ollu männille täällä. Valtonen on tällaiset tehnyt. Se on sitten jäähdyttänyt mäntää. Se, että tehdäänkö tuohon uuteen, se vielä on ajan kysymys, että tuleeko vai eikö tule. Tällainen on närpeä alakerta. Rikkinäinen. Eli tässä rikkinäistä on sitten toi kaula. Se on vähän 50-60. Loppukommerrukset. Se on nyt kyydissä ja homma on paketissa. Homma on paketissa. Noin, lasku tulee perässä. Lasku perästä ja ei mitään, kiitoksia. Entä? Juu, tästä löytyy jo ja RP-elämä vielä toistaiseksi jatkuu. Todellakin. Kyllä. Joo, ei mitään, kiitoksia. Mennään vaikeamman kautta niin kuin aina. Niin, kiitoksia. Hyvä, ei mitään. Moi. Moi. Tänään mennäänkin sitten Tool Pointille. Kello on 6.40. Nyt se on ensimmäinen tuonne tallille käydä hakemaan bussi ja auto kärperä. Katsotaan minkälainen päivä tulee. Me ruvetaan kuuntelemaan, että tässä matkalla vähän äänikirjoja. Tähän meidän valmennukseen kuuluu erittäin laajavaltainen itsensä kehittäminen. Mä oon kiinnostunut tästä asiasta tosi paljon. Mulla on luvussa tämmönen kirja. Tää on yksi niistä hyvistä. Niin kuin kuvasta näkyy, niin nyt on lumi maassa. Meikäläinen ajatteli, että otetaan männät ja lohkot ja kannet tuohon ja ruvetaan vähän mittailemaan. Ja ne on nyt ollut tuossa kuukauden verran kierrellyt enemmän maailmaa, mitä se on varmaan koko kesän ja historian aikana ajellut. Niin Veikkasitko sä vähän, että en mä noille mitään? Arvasitko sä, että tässä käy näin, että en mä niille mitään saa itse tehty? Sä sanoit, että sä oot ajoissa liikenteessä, mutta kohta on kevät. Niin, tästä nyt, onko tästä kuukausi, kun Varmaan sitä luokkaa. Kuukausi sitten kävin täällä hirveällä kiireellä, laitettiin purkuun, ja että saadaan eteenpäin, että saadaan tilattua osat. Ja mä otin osat tuonne takakonttiin, laitettiin sinne hienosti ihan just tuohon paikkaan, missä ne on nytkin.
Ja tota, sit mä sanoin, että mä tuun hakemaan lohkoa ihan justiinsa ja nyt on tota lunta maassa ja kuukausi mennyt ja mitään, tässä ei ole mitään muuta tapahtunut välillä, kun mä oon käynyt vaajelle ympäri Suomea ja noin romut on ollut tuolla. Sit mä oon sanonut Makkekin, kun ajatut autoa, että aja varovasti, että siellä on romu kyydissä. Niin. Ja tota, mut tota. Mä nyt en oikeasti tiedä, että saaks mä tästä itse, mitä mun kannattaa nyt oikeasti tehdä? Sano sä nyt ammattimiehenä. Mä vien ne osat sinne koneistamolle. Koneistamolle, minne mä nyt vien nää? Joo. Otetaan ne nyt ainakin tästä edestä pois, ettei ne ole tuota, tiellä ja jos se nyt lähtisi sitten eteenpäin. Ties mitä muuta? Aika hyvä. Mähän en tasapainottanut damperia, kun tuli se Rossin damperi, niin sitä ei tasapainotettu kampiaksi sen jälkeen. Et siinäkin tietty, ne aina pitäisi olla nollassa, mutta eihän ne välttis ole. No joo, mutta se on varsinkin, jos kierrättää just korkea, niin sitten mitä? Ei se mitään. Toi aina tuolla toi, tommonen pykälä niin sanotusti. Noniin. Noniin. Sit vähän. Nostas vähän. Onneks on työautona tollanen crafteri, että tota. Aina. Pitäisikö tää laittaa näin päin? Niin toi. Ei oo mitään väliä. Joo, laitetaan se näin päin. Hyvä idea, Niko. Tosi hyvä. Joo. Nostetaan. Jos saat tähän tonne tota. Lunta. Noni. Nostetaan. Noin, sehän onkin siinä. Tää oli easy biisi. Joo, ei näytä. Kyllä tekee vaan. Saat se liina viedä mukaan. Mä en tee sen mitään. Noniin, ei mitään. Kiitoksia. Tästä ja tota, ollaan kuulolla. Ensi talvena sitten taas otetaan se täältä pois tosta samasta. Ei oteta. Joo, ei mitään. Mä jatkan tonne tallille Hollolaan. Nyt se on siellä. Mä vähän laitan liinoja vielä siihen, niin ei ihan tälleen kehtaa ajassa.